Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan Neiti Groovin 9. jaksoa. Näytämme teille pienen koosteen tulevasta. Alkupalojen jälkeen näemme matkalla työhaastatteluun tyylikästä pukeutumista. Ympäristöstä härkätaistelu areenalle. Harvan tytön toiveammatti on matador. Hiekkaiselta areenalta kalkkikiveen. Ylellistä rakennuskoristelua kipsistä. Peter Backman, sä oot entisöijä. Kyllä. Sä teet ja entisöit rakennuskoristeita. Kaiken näköisiä tämmösiä. Oot sä tehnyt nää kaikki? Joo. Mitä sun työ pitää sisällä? Mitä sä teet? Rakennuskoristeiden entisöinti, kipsi, betoni ja lasikuitu. Oikeastaan mitä vaan. Sulle tuodaan ideapiirustukset ja sitten sä teet. Kyllä. Mikä sulle on mieluisinta tässä hommassa? No se on se, että aina jokainen työmaa erilainen. Vaikka ne näyttää jotenkin samantyyppisiltä, niin ei ole kahta samaa. Aina hienoja eroja. Miten sä kiinnostuit tästä? Mä asuin semmosessa vanhassa koristeellisessa talossa, mitä alettiin entisöimään ja siinä kiinnostuin ja pääsin töihin. No nyt jos me tehdään tää tämmönen kipsipiirakka, niin miten se tehdään? Eli meillä on tässä silikonimuotti, mikä on muotti otettu vanhasta mallista ja
Tää valitaan kipsi ja vahvistaa säkkikankaalla. Tää on ihan... sirotella rauhallisesti. Parhaimmillaan tätä vatkataan semmonen 1000 kiloa viikossa, kun oikein iso urakka. Käsin kaikki. Sun ammatti on ilmeisesti aika vanha ammatti sillä tavalla, että näitä on tehty kauan? Koska on alettu koristelemaan rakennuksia? Suomessa 1800-luvun lopulla oli semmoista kulta-aikaa, että enemmän tehtiin. Nyt mä valan ensin tämän pinnan tänne. Nythän tänne jää helposti ilmakuplia, niin... tää sitten... hierotaan pensselillä pois. Se jää vähän niin kuin eristäväksi pinnaksi, jos ei tätä kasta kipsille, jos sen kuivana laittaa tonne. Onko tämä meidän kipsipiirakka kohta valmis? Nyt tämä alkaa olla siinä mallissa, että mä aletaan ottaa auki tätä. Eikä tässä on tämä tukikappa takana, mikä on pitänyt tuon silikonin ryhdissä. Mitäs ainetta tää on? Tää on kipsi. No ja tässä nyt tää silikoni. Muotti, joka lähtee täältä. Siinä on nyt. Onpas komea. Kipsissä ollaan ja nyt lähdetään etsimään kuumia tunteita herättäviä lahjoja ystävänpäiväksi. Hi, tiger. Teach me, tiger, how to kiss you. Mua, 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 mua. Show me, tiger, how to kiss you. Sydämen asioista mennään mainoskatkolle, jonka jälkeen nähdään vaihtoehtomuotia Lontoosta. Pysytään muodin parissa. Aki Kekkonen on tyylisti tyylää ja stylisti. Eiks nää oot silleen tosi kivat mulle, Aki? No ehkä ei sulle kuitenkaan. Sitten ne voi jonkun toisen päällä olla tosi nätti. Ei vai? Mut sulle käy ehkä ei noin hempeet sävyt. Eiks mä oon muka hempeä tyyppi? Mikä stylisti on? Stylisti on henkilö, joka luo ja rakentaa tyylejä mainoskuvauksiin, muotikuvauksiin, kaikkeen tämmöiseen. Miten susta tuli stylisti? Joskus eksyin opiskelemaan vaatetusalalle. Mä valmistuin 94 vaatetusteknikoksi. Selvä. Siitä se lähti sitten. Oltin assistenttina ensin 5 vuotta reilu. Ja sitten pikkuhiljaa kasaamaan omaa työkansiota testien kautta. Ja sitten pikkuhiljaa pääsikin mukaan oikeaan työhön. Mikä on Akin tyyli? Mistä sun työn tunnistaa? Apua. No, ehkä se on sellainen aika nuorekas ja toivon mukaan aika moderni ja aikaansa seuraa. Jostakin tulee joku idea, näkee jonkun hauskan lehtijutun jossain muualla tai jonkun hauskan jokuisen tyypin kadulla tai ihan mitä vaan. Sitten sitä ideaa ruvetaan jalostamaan ja
sitten neuvotellaan kuvaajan kanssa, mahdollisesti lehden kanssa, että mitä sä teet. Ja sit ne ehkä haluaa ostaa sen jutun. Ja buukataan malli, sitten buukataan meikkaan, kampaa ja etsitään studio tai kuvauspaikka. Sitten mä lähden kaupungille hakemaan vaatteita. Mä joko haen niitä ihan tavallisista liikkeistä tai maahantuojilta ja PR-firmoilta. Mikä siinä kuvauksessa on sun vastuualue? No, mulla on oikeastaan tämmönen niin kuin organisointi ja sen tyylin hakeminen ja kokoaminen. Mutta kuitenkin tämä on hirveän pitkälle tiimityötä silleen, että ei tässä kukaan yksin loista. Et mä joudun paljon neuvottelemaan kuvaajan kanssa ja meikkaajan, kampaajan kanssa. Että ei sillä tavalla pääse ylitse muiden kukaan. Mikä sua itseään viehättää eniten sun työssä? Se, että sä saat olla tavallaan luova ja sä näet sen sun kädenjäljen, mitä sä oot tehnyt. Siis tässä on nyt mun työkansio, että tämä esittelen tuolla mun asiakkailleni. Tää on tavallaan mun työtodistus. Tää tyttö ei ole ammattimalli, vaan tää on ihan tavallinen tyttö tuolla. Mutta niin kuin tavallisista tytöistäkin saa, tosi kauniita ja hauskan näköisiä. Ja nyt itse asiassa on ollut semmoinen trendi tavallaan neossa, että käytetään myös muitakin kuin ihan ammattimalleja. Tyylistä katkon kautta testiryhmään. Karvoihin on katsomista, sillä testasimme shampoot ja hoitoaineet. Tässä yhdeksännessä jaksossa ollaan sitten testattu shampoita ja hoitoaineita, jotka on kaikki jotakunkin samasta hintaluokasta, ihan kaupan kamaa. Ensinnä kokeiltiin tätä VO5. Kuka sanoo tästä jotain? No mä voin kehua sitä. No, mä tykkäsin, se oli hyvä mun ohuelle liuhuletille. Ainoa miinus oli ehkä tuoksu, että se oli vähän semmoinen äkläkkä. Mutta mä tykkäsin. Joo, mä en taas tykännyt. Et oikeastaan mulla ei ikinä rasvotu hiukset, mutta oli pari päivää ton VO5 pesukerran jälkeen, niin mulla oli aivan lötköt päätä myöden olevat hiukset. Ja kiillottomat, mikä oli kans epämiellyttävää ja tuoksuopaa. Tai siis liian makea tuoksushampoo. Ja KA, eli keskiarvo, oli sitten 7,5 tällä VO5 shampoolla ja hoitoaineella. Ja siitä päästäänkin sitten seuraavaan tuotteeseen. Se oli tämä Exzet. Tässä näin. Saanko aloittaa? Saat, ilman muuta. Se aiheutti mulle erityisen paljon ihottumaa, läikkiä, punaisia. Mä menisin saada slaagin, kun mä katsoin itseäni peilistä. Ja mulla oli ihan koko kaula täynnä punaisia läikkiä. Ilmeisesti, olisiko se haju vai? Tai sitten joku tuote kutosen annoi, se on ehkä vähän liikaa. Niin kuin yksi miellyttävimpiä tuommoisista ihan kaupan ja tavaratalojen shampoista. Hyvää keskitasoa. Mm. 7,7 olisi keskiarvo. Sitten tulee Revlon. Siitä mä tykkäsin eniten. Se oli taas mun mielestä ihan hirveä. Se haju on niin makea, semmoinen äkläkkä, ja mä en meinais saada kampaa niin kuin hiuksesta läpi sen hoitoaineen jälkeen, että mä en. Mun mielestä kans se haju oli, se oli sillä amerikkalaisen imellä, mutta se taas sitten toi shampoo vaahtoisi tosi hyvin, että
Niin, haistakaa shampoo. Tää lukee 8,1. Se on hyvä keskiarvo. Sitten olisi tämä Pantene Pro V. Loistava tuote, 9,5. Joo, se oli tällainen kultapossukerholainen kyllä. Joo, tää sai kyllä hyviä pisteitä. Mitäs mä annoin? 8,5. Joo, Taina loistaa taas 7:lla. Voisinko haukkua tämän tuotteen? 7 ja pitkä miinus perään. Oho. Mä pessimisti jarrutti. Mun raskaat hiukset sojotti lähes kohti kattoa. Toi tekee niin sähköiseksi ja niinku yökin. No mutta tää sai kumminkin kaikista parhaan keskiarvon 8,9. Se oli aika paljon. Sitten on tää last not least Organics. Sain minulta 8,5, koska musta se oli taas yksi hyvä perus. Ei ärsyttänyt, ei tosi mitenkään ihastuttanutkaan sillä lailla, mutta ok. Ihan hyvä tuoksu, mieto, mutta hyvä. Samat sanat, ihan perus Kamitsu. Lähes sama tuote eri pullossa, mutta... Niinhän ne on, mutta... Niin, musta oli kans aika semmoinen perus, mutta erittäin ok, 8,5. Ja keskiarvoksi tuli 8,2. Niin. Yes. Ja ensi jaksossa sitten testattaisiin nimittäin nuo kestomeikkivoiteet. Ja siihen asti sitten pestää hiuksia hirveästi. Ei enää. Ja tänä iltana Neiti Groovin kosmetiikkakeittiössä tehdään käsiä hoitavaa ainetta mantelista, sitruunasta ja hunajasta. Ja se tehdään seuraavalla tavalla. Ensin otetaan yksi ruokalusikallinen jauhettua mantelia. Tämä nyt on rouhetta, mutta... Sen pitää olla jauhettua, ettei raavi. Sitten yksi ruokalusikallinen sitruunan hedelmälihaa. Noin. Ja lopuksi 2 ruokalusikallista hunajaa. Täältä menee tämä hunaja. Noin. Aineet sitten sekoitetaan tasaiseksi puuroksi ja mömmö levitetään käsiin. Ja hierotaan käsiin minuutin ajan. Sitten annetaan vielä vaikuttaa 2 minuuttia, huuhdellaan lämpimällä vedellä ja lopputulos ovat silkin pehmoiset kädet. Korkojen kopinaa, harrastuksena flamenco. Ritva Rautavaara, sehän olet oikeastaan räätäli. Kuinka ihmeessä kävi niin, että sun elämä on pekkää flamenkoa nyt ja sä oot flamenkokoulun omistaja Tarja, näiden vaatteiden valmistaja? No, se on oikeastaan ihan pelkkä vahinko. Eli kun mä olin tehnyt räätälin hommia yli 25 vuotta, niin lääkäri sanoi, että pitäisi vaihtaa alaa. Niinpä lähdin puoleksi vuodeksi noin suurin piirtein Espanjaan miettimään, mitä tekisin sitten seuraavaksi. Ja näin siinä kävi. Te jäit nalkkiin. Näin kävi. Kuinka paljon sä luulet, että on Suomessa flamenkon harrastajia? Minkä ikäisiä ihmisiä suurimmaksi osaksi on? No niitä on kaiken ikäisiä. Siis jos ajatellaan tämän talon oppilaskantaa, niin meidän nuorin on 3 vuotta. Tai vähän yli 3 vuotta. Ja vanhin on varmasti yli 60. Kaikkea siltä väliin. Mutta keskivertoharrastaja, eli suurin määrällinen ikäjakauma on 18-28. Tärkein varuste on kengät. Oikeastaan mikään muu ei vielä ensimmäisen vuoden aikana ole välttämätöntä. Sä sanoit, että painopiste on edempänä ja sitä kautta ihminen seisoo myöskin eri asennossa. Kyllä, vetää luonnollisesti ryhdin suoraksi, koska siinä on muuten sellainen tunne, että kaatuu eteenpäin. Oikeastaan flamenkohan ei ole pelkkää tanssia. Tanssi on vain yksi osa-alue flamenkoa. Jos kysyt espanjalaiselta, että mitä on flamenco, niin se sanoo ihan varmasti, että syvä laulu. Cante hondo. Mm-hmm. Se on se ensimmäinen flamenco-muoto. Sitten kaikki muut on nuorempia
tanssi on sieltä nuorimmasta päästä. Ensissä on ollut paljasjaloin tanssia ja noin vähän alle 100 vuotta sitten on alettu tanssikengille. Sen jälkeen, kun siitä on alkanut tulla estraditaidetta. Mutta mikään flamenkon tanssilaatukaan en voi sanoa, että se olisi helppoa. Mutta meidän suomalainen Jöro Jukka, kansa näyttää todella rakastavan flamenkoa. Kyllä. Se on semmoinen mystinen juttu, että suomalaisissa on semmoinen tietty osa väestöä, kehen se puree. Ja toiset se sitten taas jättää täysin kylmäksi. Ole! Sitten lähdetään ostamaan taidetta. Kuulostaa hankalalta, mutta ehkä ei sittenkään ole. Mikä tila tämä on tässä, missä me ollaan? Tämä on Suomen taidegraafikoiden myyntikokoelma, eli paikka, johon suomalaiset taidegraafikot tuo grafiikkaansa myytäväksi. Jos mä ostan taidetta täältä, niin mihin mun kannattaa kiinnittää huomiota? Kyllä sun kannattaa kiinnittää ihan siihen huomiota, mistä sä itse pidät. Se on ainoa sellainen hyvä lähtökohta. Että ostaa sellaista, jonka kanssa uskoo tulevansa toimeen pidempäänkin. Entäs ihan sijoituksena? Säilyykö grafiikan arvo? Kyllähän grafiikan arvo säilyy, ei sen ole mihinkään pudonnut sen arvo, mutta grafiikka on nyt hinnaltaan sen verran edullista, että siitä ei voi yksittäisillä teoksilla odottaa mitään suuria voittoja myöhemmin. Grafiikkaa täytyy kerätä aika paljon, ennen kuin sillä voi ajatella jonkinlaisena sijoituksena. Mites vanha taiteenlaji tämä on? Ihan tällaisena grafiikkana se on keskiajalta suurin piirtein peräisin. Silloin tällaisia käsikirjoitettujen kirjojen kuvia tehtiin puupiirroksina. Kaivelettiin puhulaatte ja sille painettiin samanlaista kuvaa sitten näihin eri kappaleisiin. Minkälaisessa hintahaarukassa me liikutaan täällä? Minkä hinta siinä? No grafiikan hinnat, siis pienimmät grafiikan vedokset maksaa 400-500 markkaa. Suurimmat on tuommoista 3000-4000. Saattaa olla, jos sarja painosmäärä on pieni, niin saattaa olla 5000kin hinta. Et se on tällainen haarukka sinä. Nyt ollaan Zone-galleriassa Helsingissä Tarkkaanpujan kadulla. Saari Nurminen, mikä galleria tämä on? No, tämä on galleria, joka on keskittynyt pelkästään valokuvaan. Vaihtuvia näyttelyjä, 3 viikon välein vaihtuu näyttely. Minkä hintaisia nämä työt täällä ja kenen teitä nämä on? Nämä on 5000 markkaa kappale ja tekijänä on New Yorkista tullut Kurt Richter. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you for coming. Would you like to walk around the show? Yes, sure. Okay. Well, I'll tell you, this is the first portrait I did in the series of portraits of Southern writers, writers from the American South, and Chador Welty, who is probably the most renowned living writer of the South. A charming woman. And it's something about this picture that people really seem to respond to it, whether they know who she is or not. And I think it's probably my favorite, which means that the project, you know, was all downhill from there. How about this one? He looks so, I don't know, happy, light. Yeah, I took that portrait about 2 months before he committed suicide. Well, that doesn't sound light. No. But it's life is made of contradictions. This one looks so Finnish. I took it here in Finland at a wedding 2 years ago. I just love the combination of being formally dressed and out in the woods. It's great. What are the things that you want to show when you photograph a person? I'd hope to get something of their soul, of their personality. It's the way I've like to think of it, that it is like literature, in that a writer doesn't describe every moment in a character's existence. He selects the moments that really define their personality. And I would hope with the portraits that they have something of that feeling, that you get a sense of who the person is
you know, beyond just the moment that the picture was taken. Kiitoksia taas seurastanne, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan Neiti Groovin viimeistä jaksoa kahden viikon kuluttua.